sun Part 2 Tarun kipujutuista. Ja nyt mä haluan tulla tähän pisteeseen, kun mä ensimmäisessä osassa kerroin omaa tarinaani. Että miten, kun mä oon ollut joskus ennen tosi kipeä. Ja mä en ole enää yhtään kipeä, mä oon ihan tosi terve. Niin mä halusin jakaa sellaisen asian, mikä nousi mun mieleen. Viime viikolla oli hypnoterapiassa. Mä käyn semmoista koulutusta, että musta tulee hypnoterapeutti. Ja siellä käytiin läpi tällaisia erilaisia harjoituksia, millä sä pystyt hoitamaan kipua. Ja mä jaoin mun oman harjoituksen. Ja mä en ollut ehkä ymmärtänyt, että kuinka syvällinen ja voimakas se mun harjoitus oikein onkaan. Eli mä teen mun asiakkaiden kanssa harjoituksia ja sitten ne ei ole enää kipeitä. Ja mä viime viikolla vasta ymmärsin, kuinka voimallinen se mun harjoitus on, mitä mä oon tehnyt. Koska jo yhdellä kerralla se kipu voi lähteä. Mä puhun kroonisesta kivusta, en akuutisesta kivusta. Eli krooninen kipu kraniosakraaliterapian näkökulmasta kestää 2 viikkoa. Länsimaisen lääketieteen mukaan sen pitää kestää yli puoli vuotta. Onko se 9 kuukautta nykyään, että sitä voidaan puhua niin kuin tämmöisenä kroonisena kipuna. Mutta mun mielestä kipu on kroonista, kun se on kestänyt yli 2 viikkoa. Ja siihen krooniseen kipuun mulla on ihan mieletön työkalu. Tai aika montakin, mutta ihan yksi semmoinen mun kaikista lempparien työkalu. Koska ikinä ei voida, aina kun on kipu kroonistunut, se on täällä meidän mielessä. Kun sä hoidat sun mielen, se sun kipu häipyy myös. Mä oon hoitanut tuhansia kipukroonikoita. Mä oon hoitanut niitä kipupolin kautta. Siis, että mulla on lähetetty niitä. Ja mä oon hoitanut niitä ihan sillä lailla, että ihmiset itse ovat hakeutuneet mulle. Mä oon usein ollut viimeinen vaihtoehto, ja mä sitä en mielelläni, koska se on ollut toimiva. Mä käytän kraniosakraaliterapiaa, energiahoitoa, mielenvalmennusta ja mielenvalmennusta ja mielenvalmennusta. Ja se mielenvalmennus on ihan mieletön työkalu. Sillä se lähtee se mun kipu. Mä oon tehnyt verkkokurssin, Valjasta sisäiset hevosvoimasi. Ja siellä on siihen kipuun myös niin kuin todella hyvä työkalu. Mä suosittelen, mä heitän linkin tuohon. Mutta mä haluan kertoa sulle, että jos sä kärsit semmoisesta kroonisesta kivusta, niin ei sun tarvitse kärsiä siitä. Ja minkälaisia hoitoaikoja. Jotkut mä näen 1 kerran, jotkut mä näen 6 kertaa, jotkut mä näen 3 kertaa. Keskimäärin on 3-4 kertaa. Ja sit sä et ole enää kipeä. Miltä susta tuntuisi, että sä et olisi enää kipeä? Pystytkö sä ajattelemaan semmoista itseä, mikä ei ole enää kipeä? Se on myös meidän identiteetissä. Jos sä oot pitkään ollut kipeä, niin se on myös sun identiteetissä. Pystytkö sä päästään irti siitä, että sä et ole enää kipeä? Ihmeellinen kysymys. Totta kai en mä halua olla kipeä. Okei, mutta jos et saa kipeä, niin mitä sä sitten oot? Mun valmennus auttaa myös siihen. Että jos sulla on niin kuin matkaa, mutta tää toimii myös etänä. Että jos haluat työskennellä munkaan, niin laita mulle viesti. Tai ota se mun kurssi, koska se on ihan mega hyvä. Mä oon pistänyt sinne loistavan työkalun. Ja mä oon rakentanut sen suoraan mun sydämestä sulle. Mä haluan jakaa sen. Mitäs kysymyksiä herääkö?